Ja morjeiset täältä Kiskonrallin ykkös-EK:n lähdön tienoilta. Meinasin, että lopetetaan nämä mykkäfilmit, mitä täältä nyt on muutamilta pätkiltä tullut. Ja lähdetään katsomaan porukalla vähän, että minkälaista siellä on. Mennään koko reitti läpi ja pistetään joka pätkältä vähän pientä tietoa, mitä siellä on. Lähdetään katsomaan. No niin, eli mennään täällä ykköserikoiskokeen noin puolivälin tienoilla. Niin kuin näkyy, niin tiet on hienosti jäässä, penkasta on. Pysähdytään tuohon hetken päästä, niin mä porailen vähän tuohon tienpintaan ja katsotaan miten paljon sitä jäätä ihan oikeesti on. Palataan kohta asiaan. Kymmenen senttiä on jäätä. Että aika paljon. Jatketaan tästä seuraavalle EK:lle matkaa. Saattaa olla, että jotain vielä tulee turistua tässä matkallakin, mutta palataan asiaan taas. Joo, eli edelleen ykkös-EK:ta mennään. Toi alku on tommonen metsäinen kääntyilevä tie, mutta löytyy sitä täältäkin vähän nopeampaa pätkää. Ykkönen yleensäkin on tämmönen pätkä, että saadaan puskit vähän lämpimmäksi ja sun muuta, niin tää on hyvä semmonen saadaan hartiat auki tällä pätkällä. Lähdetään tästä kohti kakkos-EK:ta. No niin, tervetuloa EK2:lle. Niin kuin näkyy, niin tää on isompaa, suorempaa, leveämpääkin tietä, mutta kyllä se osaa täälläkin tie kääntyy. Ettei ihan lappulattias passaa menemään, vaikka siltä näyttää. Jatketaan taas tästä. Oho, tieni routarytky. Ei mitään. Ottaa sopivasti vauhtia pois. Jatketaan tästä kohti EK3. Joo, otetaan komento takaisin sen verran vielä. Jatketaan täällä EK2:lla. Piti sanomaan, että niin kuin näkyy, niin tieto hemmetin hienosti jäässä. Eli toi mikä tossa nyt näkyy ei ole läpitullutta hiekkaa, vaan se on ihan hiekotettua hiekkaa. Mutta joo, nyt tästä nyt sitten kohti EK3. Palataan siellä. Jaha, sitten ollaan EK3:lla. Niin kuin näkyy, niin jäiset ja lumiset olosuhteet jatkuu. Edelleenkin reitti on hienossa kunnossa. Itse asiassa todella upeassa kunnossa. Jatketaan taas juttua hetken päästä lisää. Jaha, täällä ollaan. EK4. EK3 oli semmonen lyhyt rytkäsy tähän väliin, mutta EK4 on taas sitten tämmönen aika monelle varmaan tuttu erikoiskoe. Hyväkuntoinen talvirallitie taas. Mutta joo, ettei nämä filmit pätkät mene oikein pitkäksi, niin jaaritellaan lisää tuolla EK5. Sillä lailla ollaan EK5:lla. Aivan hemmetin monelle varmaan oikeinkin tuttu pätkä. Katsotaan hetken päästä minkä verran täällä EK5:lla on jäätä noilla muutamilla pätkillä jäänyt porailematin, mutta täällä varmasti kans jäätä riittää, niin kuin muillakin pätkillä, niin poraillaan kohta. Seitsemän senttiä jäätä. Kyllä se kestää. No juu, ollaan EK6. Toi alku jäi tosta kuvaamatta epähuomioos, mutta alku on hyvinkin nopeata tietä, mutta risteyksistä kun käännetään, niin tie pienenee koko aika ja kun tullaan tänne loppuun kohti, niin tää on jo melko kääntyilevää. Jäätä on paljon tiellä. Täällä on jopa 15 senttiä jäätä tiellä ja niin kuin näkyy, niin penkasta on. Et täällä saattaa jollakin kuskilla olla vaikka hiki jo tässä kohtaa. Mutta joo, mennään kohti viimeistä EK7.
siellä lisää. Joo. Ja sitten EK7 Power Stage. Oikein tämmönen sopivan kokoinen rallitie. On nopeeta. Alku on erittäin nopeeta tietä. Lopussa alkaa kääntyilemään. Et vaikka ollaan viimeisellä EK:lla, niin täälläkin pitää olla vielä hereillä. Tie kääntyilee kyllä. Tästä kohti maalia. Tulee nyt. No niin, reitti oli sellainen. Reitistä sen verran vielä, että kaikki oikeasti pommipaikat, pahaspaikat on ajettu tai merkattu pois. Mutta kyllä siinä jotain varmasti jää, että ei ihan merkiltä merkille ole ajamista. Eli silmätarkkana kun ajetaan, reitti on todella hieno pienellä alueella. Ei ole siirtymää paljon. Jos et vielä ole ilmoittautunut ralliin, niin ilmoittaudu nopeasti. Ilmoittautuminen päättyy muistaakseni huomenna. Ja vielä jotain jäi sanomatta, niin mä olen ratamestari Mikko. Ja näillä terveisillä mennään. Nähdään kiskossa 2. päivä maaliskuuta. Se on moro.